No niin. Aletaan olla ytimessä taas tämän jääkiekkokevään osalta. 7. välierä Kouvolan KK ja Turun Tovereiden välillä on valmis alkamaan aivan pikkiriikkisen hetken kuluttua. Pari viikkoa on peitsiä kalisteltu ja voimia mittailtu. Vielä ei ole selvinnyt, että kumpi näistä joukkueista nyt sitten tänä keväänä on paremmassa iskussa ja ansaitsee Mestiksen finaalipaikan. Ruohilampi päätyy Pulliaiselle, se tulee. Kärmeniemi on tästä myöhässä. Jakaa taklauksen, mutta myöhästyy. Viivasta Tuohilammen laukaus. Glutierilta varma otteinen torjunta. 6 välieräottelua, 5 tehopistettä Vuorisalolla. Nyt tulee kuitenkin huono avaus keskeltä. Löytyy Koivisto. Koivisto kokee kokeneensa vääryyttä, mutta vihellyksiä ei tule. Koko ei vielä yhtään ylivoimaa. Timo-Pekka Heikkinen, tilanne elää. Heikkinen pyörii pienessä tilassa Olli-Pekka Heinimäen ahdistuksessa. Koivisto tulee taustalta. Nyt ottaa Teemu Vuorisalo sitten rangaistuksen. Mika Koivisto. Mika Koiviston työnteko tuottaa taas kerran yhden lisärangaistuksen. Ja KK:lle illan ensimmäinen ylivoimayritys. Nyt julkoisen syöttö rinkistä luistimiin, mutta sen saa kuitenkin rinkinen haltui. Karevaaralta upea paikka, upea tilaisuus, mutta Kähkönen selvittää. Sitten jatketaan ottelun toisen erän pariin. 7. välierä Kouvolan KK ja Turun Tovereiden välillä. Päätyi taistelua. Björninen ajaa itse sisään Björninen viivasta. Julkusen laukaus vastapalloon ja Kaapo Kähköseltä erinomainen torjunta. Maalin taakse Pärssinen tulee Kiskis hiirileikissä mukana ja Ikonen nyt hyökkäysalueelle. Laimääri lähtee ennen siniviivaa. Jatkokiekkoon Espoo. Ja kovaa myräkkää maalille. Totta kai kuten pitääkin. Kähkönen on ollut tänään varmaotteinen. Ainakin varmaotteisempi kuin torstain edellisessä ottelussa. KK:lle on tärkeää saada pientä painetta myös maalia kohti. Tehokkaimman kentällisen voimin eteenpäin. Karevaralta hyvä syöttö Rinkiselle. Rajala jatkokiekossa, mutta molemmista Tuto selviää. Sitten ajaa KK Miina. Virkki. Virkki otetaan tilanteesta pois, mutta rangaistus on jo sitä ennen tulossa. 2 miestä kun lähtee. Ei kai sentään kuin 1. Estäminen on jäähyn syy. Ossi Ikonen boksiin. Toti yleensä protestoi, koska he olettavat, että se tulisi äskeisestä Virkkiin kohdistuneesta taklauksesta, mutta rangaistus oli tulossa jo aiemmin. Laine. Mikko Laine tekee itselleen loistavasti vetopaikan, mutta katsokaapa Glutierin hanskakättä, herran jumala. Tästä vielä uusintana, nami. Kiekko valkopaidolle ja pois omista vauhdilla Virkki. Virkki nostaa itse hyökkäystä, pysähtyy. Pysähtyy Esa Lehikoisen taklaukseen ja Virkki loukkaa itseään. Rajala, Julkunen. Julkunen menossa hyvään ylivoimahyökkäykseen Rajalan kanssa, mutta tuomaristo viheltää pelin poikki. Toki loukkaantunut pelaaja, mutta taklaus oli puhdas, joten nyt on mielestäni siinä ja siinä oleva vihellys, mutta edelleen tuomarit ovat vain ihmisiä. Toivotaan tietysti, että Virkille ei mitenkään tässä käy. Mutta Lehikoisen taklaus oli puhdas. Kova avojään pommi, joten hyvin ottaa Björninen tämän pomppivan kiekon haltuunsa, jotka ottaa miehen mennessä Björninen ajaa maalille. Björninen, ehkä ne kestää edelleen ja vielä jatkokiekkoon pääsee Teemu Rinkinen, mutta Tuto kestää edelleen ja 0-0 lukemat säilyvät taululla. Game 7 Kouvolan KK ja Turun Tovereiden välillä on edennyt jo toisen erätauon loppupuolelle. 40 minuuttia pelattu 0-0 ja ehkä tähän vielä jossain välissä saadaan ratkaisukin. Ei ole päässyt vieläkään vaihtamaan. Julkunen taistelee Lehtisen kanssa nyt Lehikoiselle kiekkoja. Aika on. Laitojen kautta pomppii Lehtiselle. Lehtiseltä paraati paikalta tonttia ja Esa Lehikoinen jatkotilanteesta vielä boksiin. Varakapteeni edellisen Kouvolan pelin sankari Esa Lehikoinen, rangaistu pelaaja. Keinänen viivasta Vuorisalo ja Keinänen. Pulliainen maali edustalta, Pärssinen, Pulliainen epäonnistuu. Miten Pulliainen epäonnistuu tästä paikasta? Herran jumala, kiekko kuitenkin edelleen pelattavissa ja valkopaidalla Keinänen.
Pärssiselle ja takaisin Keinäselle. Siinä oli Tuukka Pulliaisella 1 000 000 taalan paikka, mutta ei maistu. Pulliainen. Pulliainen kiekko on uudestaan. Tällä kertaa osuu siihen. Vuorisalo Keinäselle. Keinäsen laukaus suoraan. Ei ole laukaus, on syöttö. Ylivoima pyörii loistavasti, vielä reilusti yli minuutti jäljellä. Pärssinen nyt kyllä maaleja roikkuu ilmassa. Pärssinen ajaa maaleille, jatkokiekko siihen Juutilainen väliin. Ja Juutilainen purkaa toiseen päähän. Kulmaukseen Ikonen. Tuo hyökkäysalueelle tulee todella upealla jalalla Vuorisalo läpi. Vuorisalo on myöhässä noin 14 kilometriä tunnissa. Teemu Vuorisalo, herranjestas, nyt on kyllä pitkät ylivoimaminuutit kostautuvat, kun Ossi Ikonen laittaa kutosvaihteen silmään, niin Vuorisalo jää katselemaan perävaloja. Ei ole muuta vaihtoehtoa kuin Vuorisalolla tästä rangaistus ottaa, muuten Ikonen olisi karannut yksin läpi. Täysillä koko voittaa aloituksen, Rajala Lehikoiselle viivaan, Rajala takaisin, Rajala! Heittomaalille Rinkinen, Karevaara! Ja Kaapo Kähkösen unelmatorjunta. Viivaan Lippojalle, mutta väärälle puolelle leftin pelaajalle. No, tilanne pysyy kuitenkin alussa. Västilä. Lippojan laukaus, jatkokiekko, Kähkönen torjuu, kiekko edelleen pelattavissa. Niko Karhun suojuksissa ja Tutosen sieltä ensimmäisenä löytää Lindsten. Kuusi miestä Tutolla, KK:lle ylivoima, kyllä siellä on edelleen kuusi miestä. Lyhyelläkin matemat, nyt sattuu Tuto valmennusjohdolle, paha erhe. Onko Ismo Lehkonen vai Tuton ensikaudeksi TPS-organisaation vaihtava apuvalmentaja Hermanni Wiedman syypää tähän, mutta se on sivuseikka. Joka tapauksessa väärä vaihto, rangaistus sitä kärsimään Jasper Lindsten, kun KK:lle illan kolmas ylivoimayritys. Tuto on niin ikään saanut kolme yritystä, ne ovat kaikki olleet tuloksettomia. Niin myös KK on kaksi aiempaa yritystä, mutta miten käy kolmannen? Sanooko kolmas kerta vanhan kunnon kliseisen toden? Lehikoinen, aloitusvoitto KK:lle, Lehikoinen viivassa, syöttö Julkuselle. KK-kippari, pienet tanssiliikkeet viivan päällä, syöttö Rajalalle. Rinkinen maalin edellä, heitto sinne, Karevaara niittää kiekon maaliin! KK 1-0 johtoon ylivoimamaalilla, kun peliaikaa kolmannessa erässä on jäljellä vain 3.5 minuuttia. Kolmas ylivoimayritys sanoo KK:lle toden, ja kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon. Ottaa otteen finaalipaikasta Tutolle, todella karvasta kalkkia, väärästä vaihdosta tulee rangaistus, joka lopulta kostautuu, ja sankari viittaa asetellaan nyt Joona Karevaaran leveille maskuliinisille harteille. Tyhjän maalien ratkaisu on vain epäkeskialueen puolella. Koko luottaa omaan tiiviseen puolustuspelinsä myös 5-6 vastaan. Tämä laukaus päätyi laidoituksen kautta toiselle puolelle. Viimeinen puoliminuuttinen käynnissä. Toni Jalo taistelee. Myös Marlo Koponen taistelee. Marlo Koposen lämäri Teemu Vuorisalolle viivaa. Vaaran paikat edelleen olemassa. Koponen ottaa nyt miehen. Ja Björninen kiekko. Björninen kiekko katsomoa ja siitä rangaistus. 14 sekuntia jäljellä. Varsinaista peliaikaa. KK-penki protestoi isosti, että kiekko olisi ottanut osuman laidoituksen, mutta ei auta mutina tässä kohtaa. Björninen boksiin. 2 minuuttia. Tästä seurauksena ja aivan huikaisevan jännittävät 14 sekuntia tähän peliin saadaan. Pelin loppuun Tuto ottaa saman välin aika lisää ja KK joutuu pelaamaan seuraavat 14 sekuntia. 6-4 vastaan, ja kyllä näistä kuvista katsottuna on aivan turha mitään protestia esittää, onhan se päivän selvä. Tähän ympyrään asettumiseen on Tomi Peltonen. Peltonen Pulliainen, 6-4. Taululla 0-1, Tuto voittaa aloituksen, Lehtonen toimittaa Mikko Laine, ja nyt on maali! Glutier ei torjuuko, missä kiekko on? Kiekko on Glutierin hanskan alla, verkko tosin heiluu, nyt en... Kyllä Glutierin maila heiluttaa verkkoa, joten tästä ei puhelimeen mennä. Ville Vuohtoniemi näyttää, että puhelimeen mennään, ja sehän vain lisää jännitystä. 7 sekuntia jää pelikelloon, eli 7 sekuntia ehtii kulua tuosta edellisestä sivalluksesta. Kyllä se kiekko Glutierin hanskassa on. Verkko heiluu sen takia, että Glutierin maila sinne osuu. Tämä on ainakin tulkinta tältä yläparvelta. Maalikamera näyttää suoraan alaspäin, joten se antaa parempaa kuvaa. Nyt tulee tuomio.
Ei maalia! Ei maalia! 7 sekuntia silti vielä Tutolla armon aikaa jäljellä. Hannes Björnlistu rangaistuksella istuu todella syvännäköisessä kyykyssä. Ei kestä katsoa tätä tilannetta. Harvapa tätä kestää katsella. Itsekin olen ollut jo pidemmän aikaa silmät kiinni ja sinne päin tätä hommaa vienyt. Uudestaan Tuukka Pulliainen, Tuto, Tomi Peltonen, KK. Tärkeä B-piste aloitus. Pulliainen voittaa jälleen Keinänen. Keinäsen laukaus, Lutierin torjunta, irtokiekko pomppii taas maalin edustalla. 3 sekuntia, 2 sekuntia, 1 sekunti. KK voittaa tämän ottelun ja KK etenee Mestiksen finaaleihin. Kolmantena keväänä peräkkäin. 6. kerta putkeen Mestiksen välierissä ja 3. kerta putkeen Mestiksen finaaleissa ja 3. kerta putkeen finaaleissa Mikkelin Jukureita vastaan. Tuton hieno kausi päättyy taas pronssiotteluun. Joukkueet taistelevat upean välieräsarjan 7 ottelua. Ratkaisu saadaan vasta tässä Game 7:ssä ja oli muuten melkoinen ratkaisu. KK 1-0 voittoon ainoan maalintekijä, hyökkääjä numero 87, Joona Karevaara. Totta kai Fredrik Lutierin KK Veskarin nollapeli on myös varsin isossa roolissa tässä pelissä. Välieräsarja kestää 7 ottelua, 487 minuuttia ja 9 sekuntia siihen päälle. Tämä peli on tällä selvä. Tuto jatkaa kauttaan kotikaukalossa vielä 1 ottelun verran. Ensi viikon keskiviikkona pronssiottelu Kajaani Hokkia vastaan. KK puolestaan aloittaa tiistai-iltana Mikkelissä Mestiksen finaalit sinikeltaisia sarvipäitä vastaan. Paljon herkullisimpia hyvästejä ei KK voisi tälle sarjatasolle jättää. 6 vuotta putkeen välierissä, 3 vuotta putkeen Mestiksen finaaleissa ja millä tavalla. Tämä on ikimuistoinen välierä-sarja, näin voidaan sanoa. Tutofanit vielä kiittävät omiaan, totta kai myös Tuton kausi on hieno. Nuori joukkue höystettynä sitten Pärssiäinen, Pulliainen, Keinänen akselin kokemuksella. Taistelu riittää 3 välierävoittoon, kuten viime vuonna, mutta ei vieläkään tule sitä 4. Loppuun vielä hivenen kuvia Kouvolan KK-juhlasta ja sen jälkeen katseet ensi viikkoon. Thank you.